4,90. K-Rauta auttaa. Just open up a Juki. It's a party in a can. Juki is so fun and fruity. You'll be dancing in the sand. Juki make you really kooky. Juki make you manly man. Juki, woo! Ah, it's a party in a can. Man, line's busted. Voittaja valitsee varmasti. Nimi on Nikko. Nikko, radio-ohjattavien ykkönen. Tutustu nyt Kympillä. Miks odottaa? Panteri Miks. Kaupoissa kesän ajan. Panteri. Se on eläimu. Vain Särkänniemessä. On se kumma, jos ei nyt rupee sitä vettä tulemaan. Seis! Ei tarvitse koko pitää räjäyttää yhden kaivon takia.